Tervehdys Riihimäeltä ja Sakon tehtaalta. Sapuis Arms siirtyi Beretan osaomistukseen muutamia vuosia sitten ja siitä lähtien se on ollut myös Sakon maahan tuoma merkki ja me ollaan muutaman vuoden ajan nyt tuotu maahan kivääreitä ja haulikoita ja tuplakivääreitä. Ja tänään katsellaan Sapuis Rolls suoravetolukkoisia kivääreitä ja mikä niistä tekee sitten hieman erilaisempana kuin markkinoilla jo olemassa olevat suoravetolukkoiset kiväärit. Mulla on käsissä Sapuis Rolls Artesan-malli, joka on malliston lippulaiva. Kuten näkyy, erittäin laadukkaita materiaaleja on käytetty tämän kiväärin valmistukseen. Tässä on perusasetuksena luokan 5 puut, jotka on erittäin näyttävät ja niistä oikeastaan voi mennä aina takuuseen, koska omistajat itse käyvät ostamassa nämä puut ja valikoimassa sieltä tukkitoimittajilta tai puutoimittajilta. Ja turkki on päälähtöinen tai paikka, mistä niitä raaka-aineita näihin tukkihommiin haetaan. Ja tätä on sitten mahdollista myös sitten upgradeata vielä 6-luokkaan, mutta 5:nenkin näyttää aika mukavalta. Ase on täysin kustomoitavissa asiakkaan toiveiden mukaan, eli tässä on erittäin näyttävä tämmöinen alumiininen kehys, mikä on pyöreä ja muodoltaan, mikä tekee siitä erittäin linjakkaa ja nähdään, että kaikki puuosat ja metalliosat niin menee toisiinsa, nivoutuu niin kuin täysin saumattomasti ja on erittäin hienosti viimeistelty ase. Tähän aseeseen me on valittu villisika ja saksahirvikaiverrukset, jotka on aika yleisestikin niitä suoravetolukkoisten kivääreiden niin kuin perusriistaa. No, suoravetolukkoinen ase on helppokäyttöinen ja erittäin nopea. Eli tarkoittaa sitä, että kun vedetään tästä kahvasta, niin lukko liikkuu suoraan taakse ja menee eteenpäin ja sinne aina syöttyy seuraava patruuna. Eli täällä näkyykin tämmöinen Rollsin erikoisuus, on tuommoinen lipasmakasiini. Pannaan lukko kiinni ja meillä on tässä lukon päässä on viritin varmistin. Eli tuosta painetaan pientä nastaa, niin nyt ase on varmistettu ja ei liiku lukko eikä laukasi. Kun halutaan ruveta ampumaan, niin työnnetään tätä eteenpäin, niin nyt ase virittyy ja sitten sen jälkeen lukko myös aukeaa ja sillä pystytään ampumaan. Katsotaan tätä makasiinihommaa täältä. Eli tämä on erittäin mukava sillä, että jos ollaan ajojahessa ja tilanteita tulee nopeasti, niin tästä pystytään helposti syöttämään patruunoita sitten jostain omasta taskusta ja lyödä tuohon makasiinin päälle. Eli on tämmöinen top load mahdollisuus. Sitten täältä kun halutaan avata tämä varsinainen makasiini, tulee tällainen irtolipas täältä sisältä irti. 308 kaliberissa, niin tämä nielasee sen 5 patruunaa ja tämä on helppo syöttää sitten tonne takaisin paikalleen ja lyödä toi kiinni ja ase on näin lipastettu ja sinne lähtee seuraava nuoli sitten mukaan. Ase on totta kai vaihtokaliberiase, eli vaihtopiippuja on saatavilla sitten useita eri kalibereita. Meillä on nyt tällä hetkellä valikoimissa 6,5 Creedmoor, 3006, 308, 300 Winmark, 9362 ja 375 Holland. Piipun vaihto on yksinkertaista, tapahtuu täältä avaamalla yksi ruuvi ja tässä mallissa on mukavasti työkalut piipun vaihtoon integroitu tänne pistoolikahvan sisään. Tän saa kaikkiin puukahvaisiin aseisiin, niin pystytään tällainen tekemään pieni lisävaruste. Piippuprofiileita meillä on useampia erilaisia. Nyt meillä on tässä tämmöinen kirkkaaksi kiillotettu, uritettu piippu ja tässä on sitten myös vaimenin kierre täällä päässä, niin kuin vakiona meidän aseessa on. Aseeseen on saatavilla toki avotähtäimet, mutta sitten Sapuis on tehnyt Regnagelin kanssa pitkää yhteistyötä ja on erittäin hyvä pikajalkajärjestelmä, joka on laadukkaasti tehty ja nimenomaan kehitetty näihin Sapuisin aseisiin. Niin tähtäin on noin yksinkertaisesti laitettavissa paikoilleen ja kun se kiinnittyy tuohon piippuun, niin kohdistukset säilyy sitten vaikka piippuja vaihdettaisiin sen jahdin aikana, niin ei tarvitse siitä olla huolissaan. Erittäin mukava systeemi ja ase pakkautuu pieneen tilaan. Toimitetaan lukittavassa pehmustetussa laukussa, joka on tuommoinen lentokonekelpoinen, eli sen voi heittää tuolla hihnalle ja lähteä sitten jahtimatkalle jonnekin päin maailmaa. Sitten meillä on tässä edessä viimeisin malli, mikä on nimeltään Sapuis Rolls Performance, eli tällainen peukaloreikätukillinen, koska sellaisille aseille on tullut enemmän ja enemmän kysyntää, niin myös Sapuis päätti sellaisen suunnitella ja on erittäin hyvin onnistunut ergonomialtaan, todella jyrkkä pistoolikahva, ase istuu tuohon noin ja on nopea ampua sitten sellaisiin kiihkeisiin ajojahtitilanteisiin ja tukkimateriaali on tämmöistä Soft Touch Synthetic
pintaa, eli on mukavan lämmin tuossa talvikylmilläkin ja siitä saa hyvän otteen niin kuin kuivalla sekä märällä ja hanskat kädessä. Tukki itsessään on puuta, se on vaan pinnotettu tällaisella pinnotteella ja siitä on saatu hyvin jäykkä ja sitten samaan aikaan myös kevyt. Nyt ei muuta kuin kauppiaiden luokse katselemaan Chapuis Rolls suoravetolukkokivääreitä ja kattavan muun valikoiman, niin näette meidän kotisivuilta sitten, mitä malleja on saatavilla.